Adventtina elämme odotuksen aikaa. Parhaiten se näkyy lasten jouluodotuksessa. Adventtikalenteri kertoo joulun lähestymisestä ja samoin adventtikynttälikköön syttyvät kynttilät. Adventtiin sisältyy myös hyvin historiallista odotusta. Vanhan testamentin aikaan odotettiin palavasti Messiasta. Sakarian profetia Vanhasta testamentista vuodelta 520 ennen Kristuksen syntymää kertoo tästä näin. Iloitse tytär Sion, riemuitse tytär Jerusalem. Katso, kuninkaasi tulee, vanhurskas ja voittoisa hän on. Hän on nöyrä, hän ratsastaa aasilla. Aasi on hänen kuninkaallinen ratsunsa. Syntiinlankemuksesta lähtien ihmiskunta on odottanut pelastajaa ja pelastusta. Ihmisellä on ollut aina tunne siitä, että kaikki ei ole niin kuin pitäisi. Jotakin hänessä ja koko maailmassa on mennyt rikki ja paratiisi on menetetty. Ihminen on aina pyrkinyt löytämään jollakin tavoin sisäisen rauhan ja onnellisuuden. Kristinuskon ilosanoma on siinä, että Jumala itse lähestyy meitä. Hän kohtaa ihmisen ja tuo pelastuksen ja antaa rauhan. Ihmisen ei itse tarvitse ansaita. Hän ei itse pysty niitä saavuttamaan eikä itse tekemään näiden eteen mitään. Jumala itse antaa rauhan. Vanhan testamentin profetioiden odotus toteutui Jeesuksessa. Jeesus toi pelastuksen. Hän oli se kauan ja hartaasti odotettu Messias. Mutta hän oli aivan toisenlainen Messias kuin mitä odotettiin. Tämä Messias kruunattiin piikkikruunulla ristinpuulla, jota Erkki Erosen veistämä kirkkomme krusifiksi kuvaa. Adventtiin odotamme myös Jeesuksen paluuta. Kun Jeesus palaa, hän ei enää tule pienenä joulunlapsena, ei kaasilla ratsastavana, nöyränä ja hiljaisena Messiana, vaan hän tulee maailmankaikkeuden kuninkaana ja hallitsijana. Tänä adventtina juhlimme myös sitä, että 40 vuotta sitten päättyi seurakuntamme uuden kirkon odotus. Ensimmäisenä adventtina, ensimmäisenä päivänä joulukuuta 1968 Helsingin piispa Aarre Lauha vihki tämän kirkon käyttöön. Vihki puheensa hän päätti seuraaviin sanoihin. Me iloitsemme yhteisesti, että Järvenpäähän on saatu tämä Herran huone. Kun nyt olette tämän uuden arvokkaan pyhäkön saaneet, käykää siellä ahkerasti voimaa saamassa. Kun Jeesus Kristus löytyy täällä julistetusta sanasta, ei hän jää tänne, vaan tulee mukaan arkielämään. Etsikää Jeesusta Kristusta, niin te löydätte hänessä elämän. Olkoon tämä kirkkopaikka, jossa te hänet aina löydätte. Adventtiaikana me voimme uudelleen löytää Jeesuksen. Hän tulee luoksemme edelleen nöyränä ja hiljaisena, aasilla ratsastavana, vaatimattomana kuninkaana. Hän haluaa kohdata meidät ja antaa syntimme anteeksi. Tästä hänen kutsustaan kertoo myös yhdessä kirkon kelloistamme oleva teksti. Tulkaa, sillä kaikki on valmistettu. Jeesus, vapahtajamme, sinä saavuit kerran aasilla ratsastaen Jerusalemiin ja riemuitsevat kansanjoukot tervehtivät sinua palmunletviä ja oksia heiluttaen. Mekin tahdomme toivottaa sinut tervetulleeksi koteihimme ja sydämiimme. Tule Jeesus luoksemme. Kristus, vapahtajamme, tänä adventtina me kiitämme sinua kirkostamme, jonne olemme saaneet kokoontua jo 40 vuoden ajan. Kiitos, että sinä olet täällä meidän keskellämme. Kiitos, että täällä saamme rukoilla sinulta kaikkia tarpeitamme ja kiittää armostasi.
Auta meitä kantamaan eteesi ne, jotka eivät jaksa rukoilla, eivätkä kiittää tai tulla kirkkoosi. Kiitos, että täällä saamme kuulla sanasi ja saamme syödä elämän leipää. Muistuta meitä siitä, että kaikilla ei ole leipää, ei maallista eikä taivaallista. Kiitos, että täällä sinä kutsut meidät pöytääsi ja annat meille itsesi aina uudelleen. Auta meitä elämään niille, jotka tuot lähellemme joka päivä. Jeesus, vapahtajamme, sytytä valosi talven pimeyteen. Tahdomme liittyä iloitsevaan joukkoon ja toivottaa sinut tervetulleeksi. Tule, rakas Jeesus. Aamen. Käy kansaa Herrasi vastaan, nyt kiiruhda riemuiten, ja palmuista oksia taita, ilo saatossa Kristuksen, joka katselee tytär Sion kirkkauttaan, ja riemuitsee ja kuuluta laupeuttaan. Hän saapuu taivaasta maahan, pois suuressa loistossaan, ja köyhien lapsena talli hänet oljille lasketaan. Jo katselee tytär Sion kirkkauttaan, ja riemuitsee ja kuuluta laupeuttaan. Hän saapuu murheellisille, nyt yllätys vieraana, ja köyhät ja syntiset täyttää yhä henkensä lahjoillaan.